Saanen esitellään illan kilpailijat. Numerolla 1 kisaa suoraselkäinen nuori mies Plego. Numerolla 2 meinat hurmaa Miss Wannabe. Numerolla 3 vähäisimpänä, muttei viimeisenä koko kansan upi. Ja numerolla 4 aidosti tasapainoinen Meri. Aplodeja kaikille. Ja numerolla 5 Busta Batteri. Ne on tuolla lihatiskissä. Sitä rennompaa pilettävä paistelen. Sinä keltamaksainen kojootti, tämä kaupunki ei ole tarpeeksi iso meille molemmille. Tee siirtosi tai vetäydy suosiolla, mamiskukkeli. Voi hitsi, työ kutsuu. Kappas vain niin minuakin. Kongi pelasti! Anna peukuille hommia. Tandem aina tekstarin liittymällä näpyttelet 300 kotimaan tekstiviestiä minkä tahansa operaattorin liittymään 15 euron hinnalla joka kuukausi. Eli parhaimmillaan tekstiviestit maksavat vain 5 senttiä kappale. Hei, kaikki on hyvin. Kylmää. Bissee, siideri. Kaiken lisäksi lähellä. Volvon 75-vuotisjuhlan kunniaksi tarjoamme rajoitetun erän huippuvarusteltuja S60 ja S80 juhlamalleja. Juhlaetu on tuhansia euroja. Kiirehdi avainvaunuun varaamaan omasi.